Oikein hyvää iltapäivän alkua ja tervetuloa tähän Vapaa-ajattelijalehden tilaisuuteen, jossa käsitellään katsomusvapautta ja islamia Vapaa-ajattelijalehdessä ja vähän laajemminkin. Mä oon Esa Ylikoski ja lehden päätoimittaja ja tässä vieressä on Binar Mustafa, toimittaja, ihmisoikeusaktivisti, joka on kirjoittanut näistä asioista lehteen ja meidän lehteen ja muuallekin. Ja häneltä on myös ilmestynyt juuri tällainen kirja Iranin naisten taistelusta ihmisoikeuksien puolesta. Nainen, elämä, vapaus. Ehkä joo, tässä on hyvä ilta minunkin puolesta. Aivan, tervetuloa, joo. Ihan aluksi Vapaa-ajattelijalehdestä sen verran, että se on siis Vapaa-ajattelijoiden liiton julkaisu, ilmestynyt jo pitkän aikaa ja käsittelee tietysti aika paljon yleensä uskonnon ja katsomusvapauden tilannetta, ihmisoikeuksia, sekulaaria maallista kulttuuria ja myöskin tiedepohjaisuutta, rationaalisuutta, humanismia. Ja sitä kautta myöskin tulee uskontokritiikkiä mukaan kuvaan. Tämä lehtihän ilmestyy kahdessa formaatissa, eli meillä on 4 kertaa vuodessa, niin 3 numeroa tulee tällaisena aikakauslehtenä, joka on myös tilattavissa. Tällä hetkellä se on myöskin sitten näitä vanhoja numeroja, näytönumeroita on tässä Kultin, kulttuuritiedelehtien liiton, täällä esittelypisteessä on näytönumeroita. Voi hakea sieltä useampiakin. Ja sitten toisena vaihtoehtona meillä on tämä kerran vuodessa ilmestyvä uskomaton vapaa-ajattelija, joka julkaistaan suurella painoksella. Se on myöskin ollut Voimalehden välissä liitteenä ja muutenkin jaossa. Ja siinähän on esimerkiksi tässä viimeisessä numerossa Binar Mustafan kirjoittama juttu juurikin uskonnon vaikutuksista maahanmuuttajanaisten arkeen. Eli tällaisesta lehdestä on niin kuin kysymys. Ja sä oot, Binar, ollut myöskin tämän Vapaa-ajattelijalehden toimitustyössä mukana. Sä oot ollut avustajana pitkin matkaa jo 5-6 vuotta. Ja sen lisäksi sä oot ollut, siis avustaja tarkoittaa, eli juttujen kirjoittajana, mutta ei toimituskunnan jäsenenä. Mutta sitten sä oot ollut myöskin tämän Helsingin yhdistyksen kanssa julkaistun lehden varsinaistoimituskunnassa ja suunnittelemassa tätä sisältöä. Kyllä vain mukana on oltu, kun vapaa-ajatoiminnassakin on oltu mukana, niin tämä on ollut osa sitä toimintaa ja mielekkäistä puuha ollut. No niin, olet kertonut omista havainnosta ja myöskin muiden maahanmuuttajien havainnosta, että Suomeen tultaessa niin Suomi näyttäytyy jollakin tavalla hyvin niin kuin uskonnollisena maana tai niin kuin kotouttamisperehdytyksessä tai jossain muussa. Onko näin? Mitä tarkemmin olet kuullut siitä? No, pitää se paikansa, ja kun puhutaan maahanmuuttaneista, niin tämä teemähän on aika paljon viime vuosina tiedotusvälineissä on ollut läsnä, mutta jos tulee tähän vakaumukseen, niin hyvin pintapuolisesti siitä esitellään. Tai siihen tehdään tosi paljon oletuksia. Ja olen havainnut eri kotoutumistyötä tehnyt pitkään ja eri muidenkin yhdistystoiminnan verkostoon ja muidenkin kautta, että hyvin moni ei tunnista itsensä niitä. Varsinkin kun otetaan tiettyä ryhmä esimerkkinä ja sitten puolesta puhujina on joku uskonoppinut imaami tai muuta vastaavaa. Tai sitten oletetaan tiettyjä näkemyksiä kuuluvan tähän ihmisryhmään. Niin moni on kokenut, että kokee itsensä vieraaksi siinä. Ja sen takia sitten sen pohjalta on syntynytkin näitä
juttuja. Ja itse asiassa tiistaina ilmestyi juttuni Apulehdessä siinä samaisesta aiheesta, missä eräs nuori mies tullessaan Suomeen kertoi, että oli yllättynyt, kun kuuli, siis tämä oli 15 vuotta sitten, että 3/4 kuului kirkkoon Suomessa, niin se ensimmäinen reaktio häneltä oli, että ei, tämä luku ei voi pitää paikkansa, että se ei ole totta. Mutta selvisi, että kyllä se pitää paikkansa, eihän se enää näin korkea ole. Mutta nämä on niitä esimerkkejä, jotka kuvastavat, että vaikka Suomi on hyvin sivistynyt, uskonnon vapaus, mutta vapaa-ajatelijoilla on tila. Okei, eli siis toisaalta kerrotaan siitä, että Suomi tullessa, että Suomessa on luterilaisella kirkolla suuri rooli, mutta sitten mahdollisesti havaitaan, että arkielämässä ei ollakaan niin uskonnollisia, mutta sitten kuitenkin taas tullaan siihen, että maahanmuuttajia ja suomalaisia tarkastellaan sen uskonnon kautta ilmeisesti, eli tosiasiahan lienee niin, että ei kaikki maahanmuuttajat, ketä tulee esimerkiksi Lähi-idästä, niin eivät ole muslimeja. No, tämä luulisi olevan itsestäänselvyys, mutta ilmeisesti se ei olekaan. Ja itse asiassa mainitsemassani Avun jutussa on myös tutkijan haastattelu, ja hän kertoikin, että valtauskonnoista poikeavat, eli vähemmistöuskonnot ja hänen mielestään myös ateistit tai uskonnottomat ovat yliedustettuina Suomen tullessa. Että ei suinkaan kaikki ole muslimia. Ja juuri sen takiakin tämä joillekin korostuu, että pidetään itsestään selvänä, että kaikki tulevat, tai lähes kaikki tulevat, kuuluvat tietyn uskontoon. Ja sitten kotoutumistyössäkin. Valitettavasti sille on annettu tosi paljon painoarvoa sillä oletuksella, että kuuluvat tietyn uskontoon ja se on erittäin tärkeä heidän jokapäiväisessä arkielämässä. No joo, siis vapaa-ajattelijan painopiste, niin kuin vapaa-ajattelijoiden liitonkin on liittynyt vuosikausia tai vuosikymmeniäkin niin kuin valtiokirkkojen etuoikeutettuun asemaan valtiossa ja myöskin koulussa ja päiväkodeissa ja tälläkin hetkellä hautaustoimessa. Ja välillä kun näin on ollut, niin meillä on myöskin huomautettu ehkä ihan aiheellisestikin, että miksi ette käsittele islamin ongelmia Suomessa tai maailmalla. No tämähän ei aivan pidä paikkaansa, me ollaan käsitelty ja se, siitä kiitos kuuluu myöskin Binarille ja muitakin juttuja on ollut, mutta miten sä tämän asian näit, kun sä aloit kirjoittaa meille? Joo. No väitän, että vapaa-ajattelijat, varsinkin Helsingin seudun yhdistys, on jos ei aktiivisi, niin aktiivisimpia tahoja Suomessa, joka on käsitellyt islamia, uskaltanut tuoda myös eriäviä näkemyksiä siihen. Muistan joissain tilaisuuksissa joku mainitsi, että en ole koskaan suomen kielellä kuullut näin kritisoivia sanoja islamin suhteen. Ja tilaisuuksia on ollut, keskustelutilaisuuksia sitten myös lehdessä on ollut minun jutun lisäksi, niin myös muidenkin kirjoittamia ja mielipidekirjoituksia. Toisaalta vapaa-ajattelijat hän perustettiin nimenomaan tähän Suomen tilanteen liittyen, että olisi sekulaarinen, erottaisin kirkko valtiosta, että sen päällimmäinen tehtävä ei kuuluisikaan muiden uskontojen kirjoittaminen, vaikka sitä se on tehnytkin mielestäni hyvin, voi tehdä tietysti enemmänkin, mutta ahdasta ei ole, jos joku muukin kokee tämän tärkeäksi, kyllä tila on ja aihe onkin tärkeä. Ja myös muutkin tahot, jos lähtevät sitä tekemään, puhumaan enemmänkin islamista, niin minä ja moni muukin on käytettävissä osallistumaan keskustelutilaisuuksiin tai kirjoittamaan aiheesta, mitä vaan. Mutta kiitos vapaa-ajatelijoille ja ennen kaikkea Helsingin seudun yhdistykselle.
Niin, tosiaan Helsingin yhdistys on järjestänyt aiheeseen liittyviä keskustelutilaisuuksia ja myöskin ex-muslimien tai uskonnottomien tapaamisia. Muistan, että sun ensimmäinen juttu taisi olla tähän Uskomaton lehteen silloin, kun se ei ollut vielä vapaa-ajattelijaa lehteen liittyneenä vai itsenäisenä, niin oli tällainen usean henkilön kokouksessa syntynyt haastattelu. Joo. Siitä on jo varmasti ainakin 7 vuotta. Joo, taisi olla 2015 tai 2016, että sitten on vuosia joo. Mutta sitten, sitten Pinarin sun juttujen yksi kantava juttu, että sä oot haastatellut näitä maahanmuuttajanaisia, jotka, tai tarkoitan siis Suomessa on tämmöinen käytäntö nimetä vuoden maahanmuuttaja. Nainen ja pakolainen. Vuoden pakolaisnainen, joo, kyllä. Niin ensimmäinen juttu oli Sirwa Farikin juttu jo vuodelta 2017. Ja sen jälkeen on ollut sitten myöskin Sara Al-Husainin juttu, joka oli jo sitten 21, eli 2 vuotta sitten. Joo, se oli 2021 taisi olla. Mutta tuosta mainitsemastasi jutusta, se ensimmäinen juttu, minkä mä kirjoitin Uskomaton lehteen, niin itsekin yllätyin, kuinka paljon se levisi. En olisi uskonut, että aihe kiinnostaisi noin moniakin. Tuolloinhan tuli tosi paljon palautetta. Ja myös sitä seuraavan, kun vuonna 2015-16 tänne tuli tosi paljon turvapaikanhakijoita verrattuna aikaisempiin vuosiin, ja se oli tiedotusvälineissä läsnä tämä aihe, ja minä tietysti menin poimimaan ateistit, jotka pakenivat siitä syystä, että he olivat ateistia, ja myös se juttu hän levisi tosi paljon sosiaalisessa mediassa, ja sain siitäkin aika paljon kommentteja ja palautteita. Sen jälkeen sitten tuli nämä naiset vuoron. Tulee edelleenkin, mutta se mikä on yllättävää, joka kerta kun näitähän tulee ulos itse levittän sosiaalisessa mediassa, niin lähes poikkeuksetta aina joku ihmettelee, että onko tosiaankin näin, että Lähi-idästä tullaan ja on näin radikaaleja ajatuksia. Että sain siitä käsityksen, että aihe kiinnostaa joitakin, että lukijoita on ollut, mutta ei ihan vielä oikaisu näkemyksiä toivotulla tavalla. En tiedä, millaisia palautteita sitten lehti on saanut noista jutuista. Kyllä on saatu kehuja. Sittenhän lehdessä on käsitelty myöskin Nadifo Omerin kertomuksia ja sitten viimeksi myöskin siis Ujumi Ahmedin kirjaa. Ja hänen kirjansa pohjaltahan on nyt sitten Kansallisteatterissa myöskin näytelmä, ja olen kirjoittamassa siitä arviota, koska totesin, että se kyllä ansaitsee kehut, eli mä vähän etukäteen ajattelin, että miten siinä näytelmässä onnistuu välittymään siis ne tärkeät pointit, jotka oli siinä kirjassa ja jotka mä mainitsin, mutta mielestäni siinä näytelmässä kyllä onnistui aika hyvin, tai siis erittäin hyvin kuvata ne oikeastaan ne kaikki pointit, mitä siellä oli. Ja ainoa, mitä mä ehkä hiukan jäin pohtimaan vielä, oli tämän veljen, hänen veljen ja isän roolia, että koska tässä kuitenkin niin kuin tietyllä tavalla naisten, ruskeiden naisten ja tyttöjen alistamisessa niin on tietty rooli, tai keskeinenkin rooli sitten ruskeilla miehillä, mutta myöskin ehkä ruskeilla pojilla, jotka jollakin tavalla jallitetaan valvomaan niitä sisaruksia, taikka naapuriinkin sisaruksia. Mutta siis, mitä mieltä sä oot tästä, kun tämä tosiaan Ujumi Ahmed kohdistaa nimenomaan vetoomuksensa niin meille valkoisille feministeille? Joo, tuosta on vaikea minun kommentoida, mutta sanoisin kuitenkin tämä kuvastaa sen, että aiheesta on puhuttu tosi vähän, että ihan selkeästi tila keskusteluille on. Ja erittäin hienoa, että olet siitä kirjoittamassa ja Vapaa-ajattelijalehteen mahtuu tällaiset jutut. Mielelläni lukaisen ja uskon, että moni muukin lukaisee, mutta
tästä kyllä pitääkin käydä keskustelua. Niin, se Ujumin viesti oli siis se, että kun hän nosti näitä ongelmia, kokemia ne ongelmia, niin Voimalehdessä jo silloin kauan aikaa sitten niin seuraskin hiljaisuus, eli osa siis meistä feministeistä, jotka muilla tavalla taistelee naisten oikeuksien puolesta, ei sitten ollutkaan enää valmiita, koska pelättiin tavallaan tätä rasismikorttia. Mutta olisiko sitten kuitenkin niin, että rasismikortti, se on käänteinen rasismikortti, jos me ajatellaan, että ruskeitten poikien ja ruskeitten tyttöjen ja ruskeitten miesten ja ruskeitten naisten välisiä suhteita ei voisi käsitellä tai niiden ongelmia. Joo, kyllä asema on tarkista siltäkin näkökulmasta. Tietysti tähän asiasta pitää keskustella vähän enemmänkin, ja se on selkeä, että tiettyjä oletuksia on olemassa, ja mahdollisuus keskustella näistä on ollut hyvin vähäistä. Sen takia syntyikin näitä näkökulmia tai ajatuksia, minkä voi tarkistaa monelta hyvin näkökulmasta, mutta kyllä ymmärrän täysin siitä, että hyvin voi tulla myös niitä käänteisiä rasistisia elementtejä. Niin, eli ihmisoikeuksien noudattamista voi odottaa kaikilta, oli ihoväristä riippumatta, oli sitten pikimusta tai muuten melkein musta, tai oliko se sitten ruskea tai valkoinen. Tuota noin, mä kiinnitin huomiota myöskin, että mä laitoin tuohon nettiin etukäteen, että Suomessa on ollut 5 rohkeaa naista, jotka on tullut nimellään ja kasvoillaan niin kuin julki tietyistä Suomeen tuomista tai islamiin kytkeytyvistä ja kulttuurisista ongelmista. Mutta siis tietysti meillä on olemassa vielä kansainvälisesti ehkä suurempia ongelmia. Ja niin kuin tämä kirjakin kertoo, niin Binar, olet tuonut esille niin kuin Iranin ja Irakin alueen ja laajemminkin näitä ongelmia. Ja jo vuonna 2019 oli Kuvan kanssa juttu Nadia Mahmoudista, ja samaten nyt tässä viimeisessä numerossa, ei vaan tämän vuoden ensimmäisessä numerossa, oli Kurdistanin tilanne ja Bahar Munzirista, jonka tarinaan yksityiskohtaisesti ehkä tässä ei ole nyt aikaa mennä, mutta ne, tällaisia nimiä, oikeita ihmisiä, rohkeita naisia, toimijoita siis olet nostanut esiin, ja kyllä, siitä iso kiitos. Ja mun täytyy oikein kysyä sulta, kun nyt sai Nobelin rauhanpalkinnon vangittuna oleva Narges Mohammadi, etteikö hän ole ihan sama henkilö kuin tämä Nadia Mohammoud, mutta ei ole eri maista vielä. Ei ollut mikään Audi, tai siis tämmöinen peitenimi tai jotain muuta vastaavaa, että on vähän samantapainen nimi, mutta eli siis ehkä jotakin kuitenkin näistä tästä tilanteesta sekä Irakin kurdialueilla ja laajemmin, että myöskin Iranissa, niin haluaisit kertoa. Joo, ja tuli mieleen, että mainitsit 5 rohkeasta naisista, mutta muistelen, että kun haastattelin ateistit, jotka pakenivat, niin siinäkin oli yksi rohkea nainen. Tuolloin oli kyllä hankala saada ihmisiä haastatteluksi omilla nimeillään ja kasvoillaan. Nämä 3 sitten suostuivat. Sama tilannetta kohtaisin myös nyt syksyllä, kun Apulehteen valmistelin sitä juttua, että on halu puhua, on halu tuoda näitä asioita esiin, mutta ei kuitenkaan olla valmiita antamaan itse niille kasvot. Sellainen vaan lisäys, että kyllä näitä rohkeita naisia on. Ja se, mitä tulee siihen alueen tilanteeseen, niin hyvin ristiriitaiset ja vastakkaiset, että Iranissa tilanne on erittäin toiveikkaita. Naiset ovat nousseet johtamaan protesteja kohti vallankumousta, mikä tässä kirjassakin, mitä täällä on saatavilla, niin on kerrottu vähän laajemmin. Ja sitten se, mitä tulee Irakiin ja varsinkin siihen Kurdistaniin, mihin mainitsemasi, viitamasi vuoden ensimmäisen lehden numeron tehty juttu kertoo Bahar Munzirista, niin sitten siellä tilanne on mennyt hyvin lyhyessä ajassa todella pahasti huonompaan suuntaan. Ja ihan äskettäinkin eräs nuori mies murhattiin ihan sen takia, että se on ollut ateisti.
Ja pari viikkoa sitten paikallisella puolueella, joka hallitsee aluetta, itse asiassa sosiaalidemokraattisen puolueen sisarpuolue, aloitti puoluekokouksensa Koranin säkeillä, uskonnollisilla puheilla. Että tilanne siellä on sitten mennyt erittäin vakavaksi. Se, että siellä ihmisoikeusaktivisti Bahar uskaltautui puhumaan ja on sitten kadulla vastustamasta tätä muuttuvaa linjaa, on kyllä jotain ainutlaatuista. Ja se oli vuoden alussa tämä juttu, mikä oli tehty. Siinähän Bahar kertoi, kuinka lyhyessä ajassa tilanne on mennyt, mihin suuntaan se on mennyt. Ja siitä tähän päivään niin se on niin kuin muutama kerta enemmän, tai potenssin 10 vielä huonompaan suuntaan mennyt, kuten mainitsinkin. Niin ihmisiä on surmattu sen takia, että on ateisti. Mutta onneksi ei olla hiljaa, että on ihmisiä, jotka vastustavat sitä. Ja yritän valmistella myös tuleviin numeroihin Turkista jutun, koska nyt kun Turkissakin paperillähän on sekulaarinen valtio, mutta kuitenkin tiedetään, mihin suuntaan nykyinen vallanpitäjät yrittävät viedä. Ja vastaavasti sielläkin on sitten tullut näiden sekulaariaktivien äänet. Eräs turkkilaistaustaisen toimittajan kanssa koetaan tavoittaa muutama aktivisti ja sitten haastatella tuleviin numeroihin. Toivottavasti onnistutaan siinä. Kyllä, seurataan tätä tilannetta kaikesta huolestettavuudesta huolimatta siis siellä Irakissa ja myös Iranissa. Tämä vapaa-ajattelijoiden julkaisujärjestöhän on kansainvälisen humanistiliiton myöskin jäsen, ja se humanistiliitto julkaisee vuosittain semmoista maailman ihmisoikeusraporttia vuosittain, jossa päivitetään eri maiden tilannetta ainakin parin kolmen vuoden välein jokaisen maan, eli siinä on niin kuin lähes 100 maata. Ja vapaa-ajattelijalehdessä olemme myöskin julkaisseet tämän kansainvälisen humanistiliiton raportin käännöksiä. Tuossa ennen Qatarin jalkapallokisoja niin julkaisimme se koko raportin Qatarista. Ja nyt sitten sen jälkeen myöskin tiivistelmät niin kuin Saudi-Arabian ja Iranin ihmisoikeustilanteesta. Ja siinä valitettavasti täytyy sanoa, vaikka näillä on uskon riitoja tavallaan Saudi-Arabian sunni-wahhabiittien ja sitten Iranin tiukkojen shia-ajatollahien välillä, niin siinä kuitenkin siinä raportissa on hyvinkin paljon yhtäläisyyksiä. Että otsikoksi laitettiin, että Iran ja Saudi-Arabia kuin kaksi marjaa tältä osin, vaikka todellisesti ja kulttuurisesti niiden välillä on suuriakin eroja. Eli seurataan tietenkin myöskin tätä ihmisoikeustilannetta laajemmassa perspektiivissä. Joo, ja se olikin tosi hyvä juttu, se vertailu. Tietysti miehen ei katsota, mitä mieltä vallanpitäjät on, vaan tavallisten ihmisten näkökulmasta tai vapauden näkökulmasta, niin kaksi hyvin vastakkaiset erilaiset uskonsuuntaukset, mutta sitten kun katsotaan vapauden tasa-arvon tilannetta ja ihmisten arkea, niin aika paljon yhtäläisyyksiä löytyikin. Katson, että tässä ei ole nyt enää kuin pari-kolme minuuttia aikaa, että piti kyllä kysyä, että onko yleisöllä kielen päällä jotakin kysyttävää, erityisesti lähinnä Binarilta, mutta miksei myöskin lehdeltä, niin se on jyrkästi nyt sallittua pikaisesti. Sovitaanko niin, että voitte kysyä sitten meiltä myöskin tilaisuuden jälkeen, eli tässä ohjeen mukaisesti niin on tulossa 5 minuutin tauko, ja sen jälkeen täällä alkaa taas uusi mielenkiintoinen tilaisuus. Joo. Joten kiitos Binar, haluatko vielä sanoa jotakin mikrofoni lähellä? No ei, kiitos, että pääsin tähän tilaisuuteen, tai siis kiitos kutsusta. Hyvä, että näille on annettu arvoa ja julkaistu, ollut lukijoita, ja toivottavasti on jatkossakin. Kyllä, ja vapaa-ajattelijalehden koko skaalaa voi tosiaan katsoa, että meillä on noita vanhoja numeroita tuossa
pöydällä tuolla. Ja valitettavasti aika monista jutuista niin se asia ei ole vanhentunut, eli meillä niin kuin nämä uskonnon ja katsomuksen vapauden ja yhdenvertaisuuden kysymykset niin tuntuu jatkuvan niin kuin vuodesta toiseen. Että siinä mielessä ihan hyviä luettavia lehtiä vielä pari vuoden takaakin. Paljon kiitoksia kaikille Binarille ennen muuta ja sitten yleisölle, joka on siellä valppaana seurannut tilanteen kehitystä. Kiitos. Samaten